Tässä on mikrofoni niin hyvänä. Juu. Eli tässä mä oon katsellut Viialan poikien painia ja näyttää ihan hyvältä se Viialan poikien paini. Missä asemassa sinä olet siellä Viialassa? No mä valmentelen tyttöjen painiryhmää siellä, että apuvalmentajana sitten muuten Viialassa ja valmentelen tyttöjen painiryhmää. Joo. Mikäs sun nimi oli? Sami Tuomi. Mitä se Viialan paini noin muutoin näyttää? Ihan kivalta pikkukunnaksi, niin kyllä siellä ihan aktiivista painitoimintaa on. Joo. Lähinnä niinku poikia ja tyttöjä. Joo, ja nythän meillä on oma tyttöryhmä, että toistakymmentä tyttöä harjoittelee, meillä on oma painivuoro. Satsattu tyttöihin kanssa. Teillä on tällä leirillä oli mukana. 3 tyttöä, juu, että poikia nyt täällä ei olekaan meiltä, että osa on sitten tuolla Kankaan päässä, niin siellä on painikilpailu kanssa. Mitkäs kisat siellä? Onko ne mitkä muistopainit siellä Kankaan päässä nyt on, mutta siellä on kumminkin pojat sitten suuntautunut sinne. Joku sanoo, että Ruotsissakin on jotkut. Joo, siellä on Westeroosi, se oli Lillemore Cup, että siellä on taas puolet tytöistä nyt. No, teillä on hyvin jakautunut sitten. Juu, kyllä. Minkälaista menestystä tytöille on tullut? Ihan kivasti, että kyllä ne tuossa kärkikahinoissa niin pyörii ja kierretään pitkin Suomea. Joo. No, miten, sä oot valmentanut poikiikin tietysti. No sillain itsellä ei ole, voisi sanoa, että semmoista painitaustaa, että meillä on poika paininut aikanaan ja sitten vanhin tyttö paininut ja sitä kautta tullut sitten vanhempana itse tuohon painiin mukaan. Ja kyllä se 20 vuotta nyt on kierretty painikisoja. Onko se eroaako tämä tytön valmentaminen pojan valmentamisesta? Kyllä se pikkusen voisi sanoa, että tytöt on vähän herkempiä, että tarvii vähän käsitellä niitä herkemmin. Mutta kyllä se auttaa, että kun tytöt pääsee yhdessä harjoittelemaan, niin selvästi niin tulee sitä niin lisää tyttöjä mukaan. Ja tyttöryhmän perustaminen, niin kyllä se vilkasti tyttötoimintaa kummasti. Joo. Mun mielestä se on aika sanoisiko myönteistä semmoinen, että on 13 liikkaa, niin kuin sanoit, että teillä on, vai paljon sä sanoit? Juu, sen verran. Joo, mun mielestä se on aika hyvä tulos. No kyllä se on, ja mä uskon, että lisääkin tulee, kun sana leviää, että tytöillä on oma ryhmä ja kaverit kertoo toisilleen. Viiala, se on käsittääkseni joku 4-5 tuhatta asukasta. Suurin piirtein joo, että kyllähän se nyt niin kasvaa pikkuhiljaa Tampereen lähikuntana, että väkeä tulee lisää. Ajattelen, että samankokoinen paikkakunta kuin Sysmä, mistä minä olen kotoisin. Ei voisi ajatella, että siellä Sysmässä olisi niin tämä iso tyttöryhmä. Meillä on kamppailukerros on 4 tai 5 tyttöä käynyt siellä tutustumassa. 2 ihan vakituisia, että se on vähän. Joo. No toi varmaan, että siinä on lähikunnista, niin siellä ei ole painiseuroja, niin siitä käy sitten naapurikunnista kanssa väkeä. Kuinka usein teillä on harjoituksia? No tytöillä on niin kuin 2 kertaa viikossa ja pojilla sama juttu, että käydään sitten Tampereella reenaamassa kanssa Tampereen alueella. Ja minkä tyyppisiä harjoituksia teillä on, kuin kovia, kuin pitkiä? No sanotaan, että meillä on vähän painivuoroissa ollut ongelmia, että jos on riittävästi vuoroja, että niin 1,5 tunnin harjoituksia aina kerta. Monta ryhmää on, tyttöryhmä, painikoulu ja kisaryhmä ja nassikkaryhmä, niin se on vähän jaettu. Joo, näin. Selvä. Minkälaisia tulevaisuuden näkymiä seuraava? No voisi sanoa, että se on oikeastaan junioripainiin, ettei ole resursseja viedä pidemmälle. Sitten tarvii siirtyä Tampereen päähän, jos meinaa pidemmälle päästä. Onko teiltä lähtenyt pidemmälle sitten? No ei oikeastaan, että se on vähän semmoista, että ei ole resursseja viedä pidemmälle painia junioritoiminnassa. No, onko sulla näkökulmaa siihen, että mihin ne häviää ne lahjakkaat juniorit sitten? No kyllä mä luulen, että on niin paljon tänä päivänä harrastuksia, että sit vähän tarvii punnita, että mitä lähtee harrastamaan. Että siellä on se valinnanvaraa, että tarvitsisi painia jotain uudistuksia saada ja vähän monipuolisuutta, että saadaan lapset pysyä siellä. Joo. Okei. Tuleeko mieleen jotain terveisiä muille valmentajille tai kilpasiskoille ja velille? No ei muuta kuin, että jaksaa pysyä lajin parissa ja tää on hienoa hommaa. Oletteko tulossa Hermankareeseen? No ei meillä varmaan ole sinne painijoita. Että... Katsojat? No katsotaan, se jää nähtäväksi, jos aika riittää. Katsotaan kisa. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia.